Vihreällä planeetallamme elää yli 400 000 kasvilajia. Kasvillisuutta löytyy niin kuivilta aavikoilta kuin vedestäkin. Nykyinen monimuotoisuus on seurausta kasvien vuosimiljoonia kestäneestä vähittäisestä muuttumisesta, joka jatkuu edelleen. Kaisaniemen kasvitieteellisen puutarhan evoluutiopuussa istutukset on tehty puun lehvästön muotoon ja idea on sama kuin ihmisen sukupuussa. Sukupuun rungosta haarautuu oksia, joiden varsilta löytyy toisilleen läheistä sukua olevia kasviryhmiä. Mitä pidemmällä toisistaan lajit puussa sijaitsevat, sitä kaukaisempaa sukua ne ovat toisilleen. Lähellä sukupuun tyveä haarautuvat oksat ovat kehittyneet latvaosia varhaisemmassa vaiheessa. Ensimmäiset kasvit siirtyivät maalle yli 400 miljoonaa vuotta sitten. Evoluution ansiosta kasvit kykenivät sopeutumaan kulloinkin vallitseviin ympäristöolosuhteisiin. Ne kasvit, joilla oli olosuhteiden sietämisen kannalta edullisia ominaisuuksia, selvisivät ja tuottivat uusia jälkeläisiä. Heikommin sopeutuneet lajit sitä vastoin hiipuivat ja kuolivat sukupuuttoon. Kaisaniemen kasvitieteellisessä puutarhassa tutustut niihin kasviryhmiin, jotka ovat selvinneet pitkästä evolutiivisesta kamppailusta nykypäivään. Kaisaniemen evoluutiopuu paljastaa hämmästyttäviä sukulaisuussuhteita, jotka eivät aina selity ainoastaan ulkonäkökriteereillä. Tervetuloa kapuamaan evoluutiopuun oksille ja 400 miljoonan vuoden aikamatkalle kasvien evoluution alkuhämäristä nykypäivään.